Me ollaan nytten Helsingin Rautatien torilla ja täällä yleensä kokoonnutaan ennen kuin lähdetään minnekään. Nyt hyökätään kimppuun ja kysytään minne mennään ekaksi. Terve Mats. Moi! Täällä te yleensä aina kokoonnutte ennen kuin lähdette minnekään. Yleensä tässä jo tavataan ja sitten tästä sitten ympäri kaupunkia. Minne me mennään nyt ensimmäiseksi? Eka me mennään nyt Laaksoon, eli lähinnä tuossa vanhan jäähallin vastapäätä se hiekkakenttä, niin siellä on vähän rakennettu systeemein. Ei muuta, kun te lähdette varmaan menee. Me ollaan niin laiskoja, me otetaan autoja. Nähdään sitten varmaan siellä. Hyvä. Freeride on vähän kuin lumilauta puolella freeride, että sitä ei pysty oikein määrittelemään. Onko se lähinnä hauskanpitoa yhdessä, ehkä enemmän sellaista vauhdikasta, alaspäin viettävää meininkiä. Ride Free on kokoontunut ja ajanut Helsingistä vuodesta 1999, jos mä muistan oikein. Ja yhdistys on perustettu vuonna 2000 on perustettu. Ja ideana oli lähinnä silloin... Kävis mitenkään? Ai. Kunnossa. Toimittaja. Oot sä kunnossa? Naksahti vähän. Meni vähän ilppia. Noin, kato musta. Oot sä ihan kondiksessa? On ihan kodissa. Muistakaa lapset, ei kannata ikinä kaatua, jos ei sitä saa ikuistettua. Niin, ry perustettiin vuonna 2000 keväällä ideana saada tällainen enemmän juridinen henkilö siihen perustalle. Eli tässä tuli ideoita just järjestää vähän alennuksia kaupoissa ja painaa vähän teepaitaa ja tehdä kaikkea tällaista, mitä nyt tällaisen yhdistystoimintaan kuuluu. Niin. Pyöräilyyhdistyksiä tietenkin löytyy paljon ja maastopyöräyhdistyksiä löytyy paljon. Me keskitytään pelkästään freerideen, eli tällaisen hengailuun. Meillä on vähän kilpailutoimintaa, eli meillä on lisenssejä, eli muutama meidän poista käy alamäkikisoissa ajamassa, mutta se on enemmän sellaista huvikseen, se ei ole vakavaa. Et muita ainoastaan freerideen keskittyviä yhdistyksiä, niin mä en tiedä. Kyllä niitä varmaan muutama on. Kaikkihan me tullaan enemmän tai vähemmän niin kuin normaalista maastopyöräpuolesta, eli ihan tätä puunkiertoa, normaalia metsässä ajelua, mutta sitten se on niin kuin kehittynyt tälle puolelle. Mutta se ei tarkoita, että me vaan hyvittäisiin. Kyllähän me vieläkin metsässä ajetaan ja siinä on oma hohtonsa ajaa hyvillä poluilla. Montako tällaista erilaista mestaa löytyy Helsingin lähistöllä, minne voi mennä kokeilemaan? Aika vähän loppujen lopuksi. Niitä löytyy muutamia, löytyy tällaisia niin sanottuja dirttejä, jotka on tällaisia hyppypaikkoja, missä rakennettu hiekasta. Niitä löytyy muutamia ympäri Helsinkiä. Sitten löytyy muutamia paikkoja metsissä siellä täällä, mihin ehkä on rakennettu jotain. Mutta aika pitkälti silti hyppyjä ja tällaisia tehdään niin luonnon mukaan, mistä löytyy kallio tai jotain vastaavaa. Mitään isompaa ihmiset ei viitsi sillä tavalla rakentaakaan, siksi siinä on aina se ongelma, että se tuhotaan, kun lupia ei saa. Sä puhuit, että jotain kisoja järjestetään niin freeridin puolella. Joo, jotain kisoja löytyy. Suomessa ei kai vielä mitään freeride-kisoja ole ollut. Nyt liikkuu huhua, että tulevana kesänä järjestettäisiin jotain ensimmäistä freeride-kisaa Suomeenkin. Sitä on ollut isossa maailmassa, Jenkkilässä ja Kanadassa. Sitä on vähän enemmänkin freeride-kisaa. Freeride-kisat itsessään on aika uusi systeemi. Et freeride nimenä on suhteellisen nuori ja kisojakaan ei ollut kuin muutaman vuoden ehkä.
Millaisia nämä kilpailut sitten tulee olemaan tai millaisia ne on just jossain jenkeissä? Ne on iso vuorta ja sitten tullaan alas ja se, joka tulee hienoiten ja isoiten, niin se voittaa. Tuossa kun me äsken juteltiin, niin näytti vähän pahalta, kun miten yleensä tämmöisiä onnettomuuksia, ne on varmaan aika suuri osa tätä koko lajia. Se on sitä oppimisprosessia. Onnettomuuksia on yllättävän vähän. Että se on tietenkin, jos ylittää oma taitonsa, niin siinä on se vaara. Mutta kyllä noita tapahtuu. Meille ei mitään tällä porukalla, tässä näitä lauantai-ajeluita ei ole tapahtunut mitään hirveän pahaa vielä, onneksi. Mä sain tässä alkupäivässä, kun me tavattiin tämmöisen teepaidan ja tähän liittyy joku story. Tässä lukee Supporting Niki. Mikä tää juttu on? Se on yksi meidän yhdistyksen jäsenistä, nuorempi poika, joka viime kesällä Rovaniemen alamäkikisoissa kaatui aika pahasti ja sitten murtui selkänikama ja sitten siitä johtuen ei saatu hoidettua kuntoon, eli on nyt sitten halvantunut vyötäröstä alaspäin. Ja tämä on lähinnä meidän tällainen tukijuttu. Painettiin teepaitoja, myytiin niitä netin kautta ja kavereille ja äidille näin poispäin. Ja ollaan nostettu vähän pleikkariin ja vähän peliä ja pitää tukea sitä. Minkä ikäinen hän oli? 17. Freeride-pyörä nyt on vähän semmoinen järeempi normaali maastopyörä. Periaatteessa normaalit maastopyörät on lähtenyt, että siinä vaiheessa kun porukka alkoi ajaa alamäkiajoa Jenkeissä, niin siinä vaiheessa haluttiin joustoa pyörään, niin siitä se on lähtenyt. Nykyään sitten alamäkiajossa käytetään oikeastaan vähän kevyempiä pyöriä kuin freeridessa. Että freeridessa kun vedetään 10-metrisiä pudotuksia, niin siinä täytyy vähän olla enemmän kestävyyttä, että siinä ei enää painossa niin paljon säästellä. No yleensä näissä nyt on joustoa 10-20 senttiä edessä ja takana ja yleensä on levyjarrut ja osat nyt on yleensä aika järeitä kaikin puolin. Että. Paljon tuommoinen painaa? No parikymmentä kiloa yleensä, että semmoista 17 reiluun 20 kiloon. Et riippuu vähän miten se niitä haluaa rakentaa. Et kaikki rakentaa itsellensä omanlaisen pyörän, että periaatteessa näitä ei valmiina saa ollenkaan, että runko täytyy ostaa erikseen ja sitten ostetaan etuhaarukka erikseen ja renkaat ja vanteet ja jarrut ja kaikki ostetaan erikseen. Tämä selittää, minkä takia kaikki pyörät on ihan erinäköisiä. No freeride-pyörä voisi aika halvimmillaan saada jollain, sanotaan jostain 2000 eurosta ylöspäin, jos haluaa ostaa käytettyä osaa. Että, no, tähän nyt on mennyt kokonaisuudessaan liikaa, mutta 7000 eurosta on mulla vakuutettu tällä hetkellä. Osa porukasta tykkää ajalla hieman kevyemmällä ja pyörällä on parempi hyppiä just niin kuin tällaista ja sitten niin kuin just dirtillä käydä hyppimässä, eli missä on vaan niin kuin hyppyreitä peräjälkeen, missä voi vetää sitten trikkiä ilmassa. Niin siihen porukka käyttää pääsääntöisesti niin jäykkäperäistä pyörää, että siinä on pelkästään edessä jousitus. Sekin nyt on siinä 10 sentistä reilu 10 senttiä jousitusta edessä ja takana ei joustusta ollenkaan, niin siihen saa helpommin vauhtia siitä nokalta, kun hyppää ilmaa. Ja sitä on tietenkin vähän kevyempi ja sitä on helpompi pyöritellä ilmassa sitä pyörää. Nämäkin on myös tällaisia ehkä vähän niin kuin ylirakennettuja tavallaan, että nämä kestää sit hyvin, että täällä on vahvikkeita löytyy kaikkialta, että noin saumat ja noin putkien liitokset ei sitten repeä kesken alastua. Eli vähän niin kuin eri tarkoituksia ja erilaiset pyörät oman maan mukaan. Niin. Et se on, että kaikki on vaan rakennettu silleen kestävää, mutta aina erityyppinen pyörä on parhaiten sopii eri tarkoitukseen. Et kyllä niitä voi käyttää sitten vähän kaikkeen, mutta se mukavuus siinä tietenkin kärsii, että jos jäykkäperäisellä alkaa hyppäämään jonnekin möykköiseen rinteeseen korkealta, niin sen mukaan niitä vähän käytetään. Miten paljon tähän tarvii suojia? No suojat, niitä nyt tarvii enemmän ja vähemmän. Sekin on vähän makukysymys, että miten nyt haluaa käyttää suojaa. Mulla on tällä hetkellä rintapanssari päällä ja sitten mulla on polvisuojat ja sitten tietenkin kypärä. Kypärä nyt on, voitko käyttää haavakypärää ja sitten taas osa käyttää ihan periaatteessa, mullakin toi kypärä on melkein kuin toi crossipyöräkypärä. Että se vaan omaan turvallisuuteen, se nyt ei ole suuri raha kuitenkaan siitä, vaikka niihin saa aika paljon rahaa menemään. Että. Mikä on North Shore? Se on sellaista niin kuin puusta tehtyä tavallaan tikapuiden omasta, mitä pistetään esimerkiksi joidenkin
kahden kallion väliin, jos siinä on joku rotko välissä tai semmoinen pieni monttu välissä, niin että niitä pitkin pystyy ajamaan. Että se on taas niin kuin Kanadasta lähtenyt. Sen takia se on North Shore-nimityskin tulee sieltä, että se on niin kuin pohjoisrantaa. Ne on siellä alkanut, koska siellä on jyrkkiä ja ne on pääsääntöisesti märkiä ne kaikki meettä, niin siellä on kallio ja sitten siellä on mutaa ja ne on kaikki liukasta. Niin sen takia ne on alkanut rakentamaan niitä puihin. Eli ne on niin kuin korkeimmillaan jossain 5 metrissä menee siellä puiden välissä ja ne on kapeimmillaan 10 senttiä leveitä, mitä ne ajelee siellä. Mitäs täältä löytyy? Ja rakennustarpeet. Mitäs te olette rakentamassa? Tuohon meinattiin tommonen, siellä Mika rakentaakin jo tommonen hyppyri. Tehdään tosta yli. Miettiin nää levyt pistää tuohon rappusten alapäähän ja hypätään tuolta rappusista. Millaista hyppyriä tässä ollaan rakentamassa? No, tästä olisi tarkoitus niinku tuolta tulla ja sitten tonne mennä. Aha, eli ja prosentti onnistumiseen on ihan niinku 100. No se on 50-50, että niinku aina, että joko onnistuu tästä ei. Miltä mikä vaikutti hyppyri? No se oli vähän helpompi, mitä me luultiin kyllä. Tuli vähän enemmän heittoa, mitä me kaavailtiin. Mut nyt tosta voi vetää ihan niinku kunnolla. Joo, nyt eka kertaa aina se, että täytyy arpoa, että meneekö se yli vai ei, mutta toi menee aika helposti. Tuli mieleen tässä aikaisemmin, että onko eri renkaita talveen varten ja kesää vai pysyykö samalla koko ajan? On, nappularenkaat on, nastarenkaat talvelle. Eli ei kaikilla ole, joillakin on, joillakin ei. Toi näyttää niin sillä, että se just pääsee. Siinä se just onkin silleen pinnistystä, meneekö vai eikö mene. Miten paljon ihmiset reagoi siihen, että tuutte pyörii tämmöisillä mestoilla? Yleensä ne on hämmästyneitä. On se silti uusi näky tällainen. Hirveä kööri poikii isoilla pyörillä ja joku hyppii ja silleen kerää vähän huomiota, että lähinnä ihmetystä. Tietenkin välillä paheksuntaa, mutta se nyt kai on aina, kun on ympäristössä, missä on paljon ihmisiä, niin kaikki ei tykkää. Vanhat mummot tulee keppien kanssa heiluun. Joo, ei niin vanhat mummotkaan, mutta se on tietenkin silleen, että varmaan vähän omaakin syytä, että kun on enemmän ihmisiä mukana, niin sitten on ehkä vähän tiellä ja niin poispäin. Että pyritään siihen, että katsotaan vähän, että kulkuväylät pysyy vapaina ja meillä on aina tsekkajat ulkona, että huudetaan tulee merkkiä, kun joku tulee jostain, että ei tapahdu mitään sivullisille sun muuta. Että. Tulee! Loppuuko kunto? No vähän tässä alkaa. Ei tää kuntoiluharrastus ole.
Mitäs rakennusmestari sanoo tästä sillasta? No tää nyt oli ihan päähänpisto lähinnä. Taittiin vaan tekemään kaverin kanssa, kun täällä ei nyt ollut mitään lähinnä. Tämmösiä siltoja ennen Helsingissä. Näitä Nordsjö-meininkiä Kanadasta. Siellä on jätkät rakentanut niin kuin monta vuotta tämmösiä siltoja just. Ne on paljon kapeampia ja yhden toinen lankun pätkä ja sit siinä kiikkuu ja sit menee semmosia just se vuoristoratatyyliin semmosia. Mut nyt itse asiassa sitten ne just joku Jenkkien hallitus tai Kanadan, mikä se nyt oli, niin purki ne kaikki set, niin hajotti ne kaikki systeemit. Eikö se ollut Nigrissä? Siellä vissiin oliko se Jenkkien puolella, kun valtio otti ne pois, että osavaltio purki nämä kaikki puusiltasysteemit, sen takia ne oli vaarallisia harrastajia loukkaantui siellä. No tosta sit vaan vetää ja vähän kun lipsuu ja on jäätä, niin lentää alas. Yksi kaveri putosi tosta itse asiassa jo. Se oli pyörän kaatos päällä, tossa missä toi kallio alkaa. Joo. Ja sit se astui tuohon ihan lankun päähän ja sit se lankku lähti irti ja sitten selälleen tohon. Mutta ei kukaan mun tietääkseni pudonnut tästä muuta. Et ei sillekään mitään käynyt. Huiviltaan nyt paljon lumessa. Det här är min. Nyt me saavuttiin tänne Maunulaan ja ollaan jossain tämän metsän syvyyksissä. Millainen paikka tää on? Tää on tämmönen mukava droppipaikka kautta käppipaikka. Tässä on näitä mukavia tikapuita ja täytyisi sitten tonne alastuloon hypätä ton tasanteen yli. Okei, selvä. Kuka tän on rakentanut? Joku syyllinen. Tää on semmonen uhanalainen puulaji, joka täällä kasvaa niin kuin ainoastaan Maunulassa. Aha. Eli 3 erilaista jonkinlaista droppia. Pienin on jotain vajaa 3 metriä ja seuraava jotain vähän päälle 3 metriä. Ja isoimman koosta nyt ei ole päästy oikein niin kuin vielä yksimielisyyteen. Et se on varmaan jotain siellä 5,5 metrin paikkeille me saatiin siihen korkeutta. Ja mitäköhän tuossa olisi pituutta? Paljon siinä on, Jussi? 7,5 metriä tuosta niin tasasta, että sen yli pitäisi päästä alastuloon sitten. Oot sä vetänyt tästä ennen? Ei. Eka kerta? Eikä kerta. No hyvä. Aina se on jossain vaiheessa eka kerta. Mitä sä mietit siinä? Sun kesti vähän aikaa ennen kuin sä uskalsit tulla tosta. Mitä sun päässä liikkui siinä vaiheessa? No mä vaan halusin olla varma, että pääsen tuon tasanteen yli. Koska se on turvallisempaa tulla pitkäksi kuin jättää vajaaksi. Se nyt oli lähinnä murhe vaan siihen. No, mikä fiilis nyt? Kieltämättä varmaan jäs. No seuraavalla kerralla vähän paremmin. Jos nyt jollekin on tullut fiilis tämän ohjelman aikana silleen, että haluaisi tulla teidän kanssa tänne kokeilemaan ja pyöräilemään, niin mitä se on mahdollista? No helpoiten sillä tavalla, että tulee lauantaina kello 12 tuohon Rautatietorille. Siitä me lähdetään aina Aleksi Kivenpatsaan vierestä. Ja sitten taas muuten haluaa tulla tai seurata meininkiä, niin nettisivujen kautta löytää tietoa sitten helposti.